Psst, lakko. 40 000 tilaajaa on täynnä. Mitä? 40 000 tilaajaa. Wow. Tämmöstä kiittelyhän tää tuntuu olevan päivästä toiseen, mutta kiitos. Ja nyt jos pidit tästä videosta, jätäpä tykkäys ja pistä kanava tilaukseen. Peace! Tää on mun elämää. Rähinää ja räsketään jo pikkupoikana lenkittiin sotallekin kentällä. Tekki aseet, tekki nautit, porukat meitä kielsi. Mut siitä tuli mun maailma, mun oma battlefieldi. Noni pojat, let's mennään. Mä toivon sulta suojatulta ennen kuin ruutikehos kärähtää. On taistelukenttä, toista samalla et nää. Jos vihu lähtee kävelemään, tarjo pukkua selkää. En tottele käskyjä, mä teen mitä ikinä haluun. Suojele maata, niin se on ainut asia. Laitukka on takkeja ja koptereita, mut varo mun SMGtä. On tappavin yhdistelmä, tää on Battlefield 4. Kuka muu muka? No vittu minä, ei kysytä vanavirraspi kurkulta. On jo koukussa, tää houkutus oli aivan liikaa. Tätä elitti sotilasta pysymään paikoillaan ei saa. Päivä ilman verta, onko päivä ilman aurinkoa? Hakkuun nämä tätä, ei huolen häivää pelkkää nautintoa. Siis pakene piineksi, juokse karkuun. Mä saalistan sua käsissään, niin pelkkä AK-74 täyden lippaan tyhjennän sun rintaan. Lock and load, ei se nosta tunteita pintaan. Yeah you know, koska tää on edelleenkin yhden miehen show. Lataan susta kuvan Instagramin hashtag OWN. Noni pojat, let's mennään. Mä toivon sulta suojatulta ennen kuin ruutikehos kärähtää. On taistelukenttä, toista samalla et nää. Jos vihu lähtee kävelemään, tarjo pukkua selkää. En tottele käskyjä, mä teen mitä ikinä haluun. Suojele maata, niin se on ainut asia. Laitukka on takkeja ja koptereita, mut varo mun SMGtä. On tappavin yhdistelmä, tää on Battlefield 4. Come on, tule vaan haastamaan. Miten pitkälle etenet, kun vastas PKP pehene? Täällä pätee vain yksi sääntö, helpaa kun kädenpäätö. Ainut sääntö on se, ettei jos sääntö. Ymmärrätkö? Boom shakalaka alas huipulta korkeelta. Tän pilven piirtän aika poistu kartalta. Mä olen Jeesus, mutten vettä viiniksi muuta. Vihollisen saan muuttamaan silti kastaksi luuta. Kaikki mitä mä teen sen tyylillä. Teen niinku mä, ota mallia, fuck that. Samalla liikaa lyön lavalla, tahallaan hyvin lyön. Pidä poskis lärvi umme, se on päivän hyvä työ. Otappa joskus ohjaan käteen, toivotan onnea. Joudut mua vastaan, pelaa kohteliaisuus ennen kaikkea. Moi, mä oon Lakko, mikä onkaan sun nime? Pitäähän mun tietää mitä mä kirjoitan sun hautakiveen. Noni pojat, let's mennään. Mä toivon sulta suojatulta ennen kuin ruutikehos kärähtää. On taistelukenttä, toista samalla et nää. Jos vihu lähtee kävelemään, tarjo pukkua selkää. En tottele käskyjä, mä teen mitä ikinä haluun. Suojele maata, niin se on ainut asia. Laitukka on takkeja ja koptereita, mut varo mun SMGtä. On tappavin yhdistelmä, tää on Battlefield 4.